Uskomattoman ison perseen. Sitten kotimaasta. Raakapankkiroista valmistutti tänään iltapäivällä Hervannan keskustaa. 4 raskaasti aseistautunutta miestä sai arviolta noin 40 markan saanut. Ryöstössä kuoli poliisin mukaan 18 ihmistä. Ryöstäjien on kanssa tulittamaan siirtymään. Ai ja, 4 miljoonaa on siinä. Poliisista ilmoitetaan. Kyllä. Saatana hienoa työ skellättäjän kanssa. Sitten takaisin. Tosi ammattilainen. Niin, oliks tää ensimmäinen sun oikein kunnon keikka? Oli. Toivottavasti oli viimeinen. No, tää on meille kaikille viimeinen, jos me nyt päästään sinne perille. Ei mikään enää voi mennä perille. Nyt päästään kämpille, otetaan passit sieltä, lähdetään lentokentälle ja sieltä tonne Teneriffalle. Siellä ollaan sitten loppuelämä ja eletään herroiksi. Voi vitun lehmiä nussivat, vitun saatana vuohia raiskaavat kyrvänimiä. Tässäkö tää vitun talo on? Joo, vittu hoidit taas homma hienosti. Satanan runkkarit hoiteli meidän pakoautonkin. Kuka saatana tänne keskelle korpea on tullut rikkoon meidän talo? Vai olisiko se ollut joku salama tai joku semmonen? Ei sulla ole mitään niinku suunnitelma B:tä. Ainoa mahdollisuus nytten niin on. Ajetaan suoraan sinne Jorman luokse. Mikä vitu Jorma, asuuko se täällä jossain satanan landella vai hä? No vittu, mennään sitten keskellä valtatiellä ja pistetään samalla kyltti tähän satanan autoon, että kaikki homokytät tulkaa ja vetäkää meitä persen reikään, satana. No joo. Ei vittu, ei voi olla totta. En sano, että tää autokin vielä hajosta. Vittu! Voi se asa. Ja vittu me nyt tehdään. Mä en tiedä, mitä vittua me nyt tehdään. Kaikki, mikä on voinut, on mennyt päin vittua. Miksi toi homo ei oo sanonut sanaakaan, saatana? Antu, tässä on 20 vuotta, ei sen tarvi. Sen ei tarvi? Ei niin. Vete, mitä me nyt tehdään? No, vittu, kävellään vaikka tonne. Tai kunhan mennään vaan helvettiin tästä. Heitetään auto tonne puskaan ja vittu mennään. Saatana. Hei, se yksi on tuo. Kukahan se vielä elossa? Kyllä se on. Mä tunnen sen jätkä. Me ollaan 20 vuotta oltu yhdessä ja se ei ole ikinä kuollut. No niin, hei. Reppa heräs nyt. Ha? Hei. No niin, se on juonut viinapulle. Ei se ole kuollut, se on sammunut vaan. Hä? Suomuttiin mahaa, muistatko sä? Hä? No niin. Tuli mutkia matkaan, pitää kävellä, hei. Vittu, mä lähden mihinkään kävellä. No voit sä juostakin, no niin. Ei tunnu. Niin vittu. Mennään jonnekin. Vittu, me tiedät. Onesko ampumahaava tää oli sulla? Tuolla 7. maha. Aika hyvin. Valta täällä rupee taas sataa ja ukkosta. Et täällä joku sisällä. Saatana oli. Hei, mikä paikka täällä? Pitostaako mä sen vielä? Mikä paikka täällä? Mennään sisään.
Mitä tein täältä vissiin meitä löydään? Mistä nyt tää repo johonkin saatana makaa? Tohon noin. Ihan paikka tää oikein. Mihin vittuun sä haluat menemäs? Mä käyn tsekkaan vähän paikkoja. Jos sä meen, niin toi rahakassi jää tänne. Voit sä tulla mukaan. Vittu, et varmaan mennyt, että vittu varmaan mennyt rahojen kanssa minnekään saatana. No vittu, luuletko, että mä lähden ton kanssa menee ja jätän teidät kaksi tänne? Vittu, mä jätän tän salkun siihen. Tuuks sä? No tosiaan mä jään tänne rahojen kanssa. No Esko, takkaile. Huijaa, mä menen nukkuun. Vittu! Lopeta vittu niitä vitsien kertomia. Mua ei enää naura enää kivuta yhtään. Mä en tiedä, ne oli täällä, ne söi tuota. Mä ammuin niitä, mä tapoin niitä. Mitä vittua? Eiköhän toikin riitä.
Hyviä neuvoja. Me tappaa ne paskat, saatana! Voisiko joku vittu kertoo mulle, mitä täällä tapahtuu? Vittu, sitä kun mä en tiedä. Ja sen mä paremmin tietäis, mä näytän, että täällä on zombie. Haista nyt vittu zombieita! Saatana vittu. Ei vittu. Vete, tuu katto! Täällä on pitusti lisää. Kyllä me täältä selvittää. Palauta, jos vaan Jormani olisi täällä. Se kyllä tietäis, miten täältä päästään, helvetti. No vittu, soita sille. Soittaa siis, mulla on puhelin. Hei, tää on toi ovi. Käydään tsekkaan sieltä. Esko, jää kattoon tuota. Palataan ihan kohta. Para mí.
selitän, kun on avahtenään, ne tulee tänne kohtaan. Ketkä? Mitä yrkkejä? Älä. Sä et tee mitään. Varo. Käy. Ei voida luottaa toi ja... Tuoksi ihan liikin. Onks sä nopeat tyskiin? Mistä on vittu? Tarvii kannusti voimaa niitä yrkkejä. Mistä on vittu? Lautta! Vittu pysy siinä! Mitä sä tänne joudut? Mä puhun tykkisuusta, saatana, mitä aseet. Älä vittu. Mitä sä tänne joudut? Me tultiin mun veljen kanssa tsekkaa tätä paikkaa. Täällä kuulemma kuolleet käy. Tiin satanamainen vaihto, purettiin miinoja tuolla tyyppi metästä. Se on täällä niitä. Sähköaitarjoja tiin helvettiin ja jotain ansavan koja sitten käy näin. Mutta mitä vittua nää tyypit täällä on? Ei. Mitkä ne öljy? Niin. No mä en tiedä, mutta mä oon kuullut kyllä vähän juttuja. Kuolleita. Niin. Oli... Eläviä kuolleita. Tää oli joku vitun tehdas 70-luvulla. Sen jälkeen tää meni konkkaan. Mitä armeija osti? Hei. Tiedätkö sä sitten mitä niinku... Sotana! Hei jätkä, mikä sun nimet on? Akki. Akki, sä halusit aseen, nyt sä saat. Sieltä tulee nyt zombeja kahdelta rintamalta. Mitä vittua me nyt tehdä? Mitä? Jumalauta. Mitä vittua? Halo? Ai morjens. Tuu. Satana huora! Vittu se oli mun muijani saatanan kusipää. Mitä sä sanoit, että sulla on kännykkä, vaikka mä kysyin saatana? No en mä muista. Nyt soitetaan Jormallesti ja vähän äkkiä. Kai se on paikallispuhelu. Vitut. No se on Pete tässä. No missä te ootte? Tuo on koittanut soittaa koko päivän sinne mökille. Tuli vähän mutkia matka. No missä te nyt sitten ootte? Me ollaan nyt Loukussa täällä jossain saatanan vittulassa. Mitä vittua te siellä teette? Täällä on vitusti niitä zomppareita. No kuolee sinne, jos nyt ampuu pää. Mä en tiedä sitten mitään. Ota helvetisti aseita ja tuu äkkiä tänne. Käske tuomaan viinaa. No tuo viinaakin. No kai mä voin lähteä, mutta mä otan sitä isomman osan. No saat. No. Onks soitetaan kytille? Mitä? Nää hoitelee noin kaikki zompparit ja... No ei vittu, soiteta kytille. Tiedätkö sä, meillä on 4 miljoonaa tuolla. Me ollaan ryöstetty pankki. No mitähän se tekee se teidän kaveri, kun se tulee tänne? No
tappaa ne kaikki niinku. Niin, ja tappaa mut saman tien. No vittu se ei mulla. Te menette jonnekin nurkan taksiksi ja kytät hoitella ja zomparit. Niin varmaan. No vittu ei me nyt soiteta kytille. Kyllä me soittaa! Mitä saatana? Esko käy hakee toi homo ja tapa se! Noniin. Homma se kännykkä takasi. Mitä se Jorma sanoi? No se tulee ja tuo aseita. Se haluaa isomman osan. Ei vittu saatana, sille homolle ei anneta pesokan annakoista munosuudesta. Tajuaks sä? Vittua sä osoittelet asetta. Mä alan kyllästyä sun määräilys. No vittu mä oon kyllästynyt sun satanaan vitun valituksiin vastanaan. Kuulet sä olevas joku vitun pomo täällä? Mä oon pomo täällä! Sä oot pomo! Tässä on 4 miljoonaa syytä, miksi meidän pitää lähteä ulos täällä. Ja nyt mietitään sit, miten me lähdetään vittuun täällä. Vitusta puheen ollen, mä näin sun mutsis eilen eläintarhassa. Saako siellä paviaaneille vittua? Mä ajattelin, että sä haluaisit ehkä tietää. Naama meni, mutta rillit jäi. Pitäis nekin rikkoa. Mä vihaan korkeita paikkoja.
kato, mä tunsin Eskon lastentarhasta saakka. Jumalauta, me oltiin tuolla, niin pitääkö satana ampua päin singolla, perkele? No vittu pitää! Hei! Vittun MC meni! Ja missä mun rahat on? Siinä laukku. Vittu, se on sen mukana. No, nää sopii vähän paremmin tuonne sisätiloon. Aseet? No, ne. Otetaan vähän pitkään. Ai. Joo. Mennään! Mä jätin rynkyt vielä autolla. Selvä. Jos tarvitaan myöhemmin. Tuo on yksi niitä. Kato. Pitää osua pää. Näiksä? Yksi laukaus, yksi kuollut. Siisti juttu. Jos mä toin tänne 5000 luotia, niin mitä ei sitten säästä? No. Mennään nettiin nyt se late. Ja raha. Ah!
missä on rahat? Ja miksi sitä on syöty niinku niitä muita? Se on vaan haaka. Pysy kuolleen. Tuossa on jätkä se Aki, minkä mä tapoin. Ja heitin ikkunasta ulos, niin se sanoi, että täällä joku pyörii nuntsien kanssa. Hei, eikö sä mikä on ainakin paino? No. Mä en täällä tosiaan rupee mikään nuntsojätkeä haastaa. Jos täällä on semmonen kälä hakee vähän lisää porukkaa ja aseita ja tulaa hakeneita. Mä otan tuota vähän täyden. Me rappeli tässä, että mä käyn kusella. Kaksat kalliin. Tu lähti sinnekin Helsinkiin. Taas jäi mulle enemmän rahaa. Se on mun rahat. Kyllä enää zombia. Kahve.
nää nyt maistuu. Mä oon just ampunut samanlaisen jätkän. Mitähän muuta täällä vielä on? Rahat on varmaan lähellä. Tätä pääsen mihin. Kolmas samanlainen. Onko tää joku vitun videopeli? Mutta pelataan. Tätä vielä neljäs, hä? Miten se jätkä oikein tekisi? Vittu sä mun rahat on! Olkoon. Suorituksesi oli kerrassaan erinomainen. En olisi uskonut, että kukaan siihen pystyy. Kumotan nuo 3, 3, 3. Saanen esittäytyä. Minä olen tohtori Lehtinen. Jesse Lehtinen. Kiitos rahoista. Tiede tarvitsee rahaa. Murraat. Niin. Ihmettelet varmaan, etteivät ystäväni ole hengittäneet aikoihin. Ei mikään ihmekään. Tapoin heidät tässä samaisessa tehtaassa, kun se oli vielä puolustusvoimien, mielestäni sotavoimien, alaisuudessa. Ja projektini jäi hieman ikävästi kesken, joten jatkoin sen loppuun asti, vääntämällä heidän henkensä pois ja siirtämällä heidän henkensä minun hallintaani. Vaikkakin on ollut todella, todella mukavaa leikitellä teidän kanssanne ja katsella, kuinka pikku reppanat siellä pärjäävät. Lähtän lopun aikaa!
siltä tuntuu pieni sähkökylpy. Kypsennetään ilmeisesti loppuun asti. Helve ravinto on susta kaukana. Voi hevosen persi!